así es que mata. ¡Respire, Pablo! ¡Se la atacó, Arne! ¡Se la toma! ¡Se la toma! ¡No, Pablo, Pablo! ¡Está mal, está! ¡Evita, evita! ¡Palanca, palanca! ¡Piri, piri, tuve, tuve! ¡Se para, sigue! ¡Arco, pobre, pobre! ¡Calapa, calapa! ¡Miksei se mennyt siihen ekaan tilanteeseen? Arri keskelle! Emi, ota sitä! Emi, tarvi! Emi, nouse ja Suomi oli aika hyvä! Hyvä heitto oli! Jalka liikkeelle! Jatkoa! Kohta siellä!
johon sisään päin. Aate keskelle! Maa pallo toi! Anna olla se paitsio! Arne! Kuolo käsiin! Arne, mene, mene, mene! Mene! Juha jää varmistaa! Appi hei! Se on aikaisemmin asti! Siellä oli Arnella Juha kanssa. Arne alas paikku. Emil! Nyt on kolme kaksi. Emil paikku! Aja mennä vielä! Alettava! Perotus. Juha leve! Anni hetopaikka. Pyydä! Nyt alas, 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 kiire on Arne kaksi. Arne, täällä on yks vahvaa. Me tarvitaan koko. Mene, mene, mene. Vie, vie, vie. Juha varmista. Hei! Mennä! Kaveri! Hei! On tässä sun eteen siinä takaa. No, no! Akki luovu jo! Loistavaa! Nyt on Iida. Hyvä luoha. Sä voit kävellä tuohon, missä tuosta alas tuosta rappusia tuohon. Korta sen hallin ovella. Mistä? Haitaan sieltä joku kumpu. Vastaa palloja! Itse! Hoitaa meitä vielä!
Ei, Arto itse. Arto pelle. Mennään vaan maalilla!
Hieno oli late. Yry vaihtoi. Noin, toi noin. Lauri Essi. Vaihan laittaa!